Four Players Abroad on 2 suomalaista kundia, Vili ja Ege, matkustamassa maailman ympäri. Mistä heidät löytää seuraavaksi, selviää tänään. Service to London King's Cross has been cancelled. Lilli, mitä tapahtui? No missattiin just meidän Lontoon juna. Nukuttiin tänä aamuna pommiin. Meillä lähtee Eurostari Lontoosta 4 tunnin päästä. Ja jumalauta, eikä se auta, kun vaan lähtee saatana juoksemaan. Kyllä se täpärälle meni, mutta suomalaiset urheilijanurkaiset jälleen kerran osoittivat piilotetut kykynsä suomalainen sauna, siis perkele! Ja nyt on vihdoinkin aikaa tehdä tää Lontoo taaksemme. Itse asiassa tämä kaikki muistuttaakin minua Ernest Hemingwayn sanoista: Lontoo on mysteeri ja Pariisi on vastaus. Jotenka lähtekäämme siihen suuntaan. Sä oot valmis? Nyt vaan sit odotella. Voi jumalauta mitä säätöä. Mikä määrä sakkia. Juu. Ei muuta kuin sisälle pääs. Aika lähtee. Mennään sitten vähän uudempiin maisemiin. Pitäisi vähän lievästi kuumottaa olla tämmösen Tuomas-veturin kyyrissä täällä meren alla. Kelaan nyt kun jumalauta tää tunneli sortuu ja triljoonan gallonaa vettä hautaa meidän talleensa. Lievästi kuumottavaa. Vaikutelmat Ranskasta. Paska haisee ja banjot soi. Joo. Näköjään tässäkään kaupungissa ei oo kuultu liikennesäännöistä sen kummemmin. Tää on kyllä ihan ku stokka hullu päivä, paitsi että kaikki vetää täällä joko polkupyörällä tai autolla. Nyt ollaan niinku miljoonakaupungissa. Hyvä ruuhka. Ensi vaikutelma Pariisista. Oliko kulttuurishokki? On. Rikollisuus kukoistaa, huumeita vedetään avoimesti kadulla, kodittomia joka puolella. Tervetuloa Pariisiin. Ollaanko me Pariisissa? Rakkauden ja romanssin kaupunki. Sisällä ollaan. Ja tuossa se on Pariisi, tuo romanssia taiteen kaupunki. Paikka, joka on inspiroinut niin monia klassisia teoksia elokuvista, kirjoista, runoista ja ties vaikka mihinkä. Ja tässä se vihdoin on, kaikessa komeudessaan. Ja nyt kun vihdoinkin olemme täällä, lähdetään avaamaan kaupunkia. Meillekin löytyy täältä se parisilainen kesäromanssi. Siinä on romanssi. Pian.
nämä ovat juuri niitä paikkoja, mikä koko maailmaa viehättää Pariisissa. Täällä sitä sitten voi syödä patokia paskeripäässä pyörien ja pyöritellä pensseliviiksiänsä ja ties vaikka mitä muuta. Tämä on sitä, minkä takia ihmiset tänne tulevat. Sanctuary! Sanctuary! Siis tervetuloa pariisilaiseen keittiöön. Aivan kuten Briteissäkin, mistä siellä syötiin fish and chipsia, niin täällä kokeillaan paikallisia herkkuja, oksupussit valmiina. Ja meillä oli tarkoitus tilata etanoita, ja mä ihan odotin, että ne tulee olemaan niitä isoja iljakkaita limasia läjiä, mutta me saatiin itse asiassa tämmöistä kotilomallia. No, välillä tulee tää ranskan kielen puute vastaan täällä, aina ei saa ihan sitä mitä haluaa, mutta katsotaan miltä nämä niljakkaat pahantekijät maistuvat. Näissä on tämmöistä yrttivoita seassa ja tarjotaan oikein erityislaatuiset työkalut näiden niljakkaiden paskeaisten syömiseen. Ei muuta kuin katsoa miltä maistuu. Aivan lämmintä. Ihan törkeen kumista. Ainakaan vielä ei kyllä maista mitään muuta kuin tän yrttivoin tässä. Mutta siis tää ehkä niinku koostumukselta eniten muistuttaa sanoisinko ehkä vähän niinku riippuen miten se valmistetaan niin mustekalaa. Jakaa voimakkaasti mielipiteitä. Ehkä vähän kuten fish and chips, enemmänkin jopa. Mutta ihan törkeen kumista tauheen. Ei tämä mennä saada niinku hampaalla kunnolla vedettyä niinku poikki, tätä saa jauhaa, mutta näin on läheskään yhtä niin pahoja kuin mitä olisi voinut kuvitella. Ihmiset aina pelkää näitä kaikkea niin hirveästi ja ihan meneviä nää on. Nää on vähän niinku simpukoita söis periaatteessa. Vähän samanlainen tää esillepanokin ehkä. Ja siinä teille ranskalainen keittiö. Vähän maisemat muuttuu ja huomaatte missä se turistirysämestä alkoi. On jos jonkinnäköistä avaimenperää ja jääkaappimagneettia, essua ja sukkaa ja ties vaikka mitä. Tää ei oo niinku tosiaan meidän paikka. Me lähdetään nyt sinne sivukujille. Ja tästä lähtee. Ja liikkumisesta sen verran, että tällaisessa Pariisin kaltaisessa peri-eurooppalaisessa kaupungissa ei ole mitään järkeä lähteä liikkuun autolla. Julkinen liikenne pelaa, kävelemällä pääsee nopeammin perille kuin autolla, tai sitten voi vaihtoehtoisesti lähteä poukkoilemaan sinne julkisiin metroihin, jos tuntee olevansa rohkea sellainen seikkailuun. Taikka sitten muina vaihtoehtoina ovat esimerkiksi nämä kaikille tutut elektroniset hilavitkuttimet, taikka sitten vuokrattavat polkupyörät. Mutta se tietenkin edellyttää sitä, että on tarpeeksi hullulla päällä lähteä näiden sekopäitteen sekaan tonne kaduille, koska meno on välillä täällä kuin pillissä lännessä. Näistä kaikille ikävä kyllä jo tutuksi tulleista pikkupenteleistä pystynkin sen verran sanomaan, että nämä aiheuttavat meidänkin rakkaassa koti-Suomessa 275 000–5,5 miljoonan euron terveyshuoltokustannukset joka vuosi maksettuna teidän verorahoillanne. Ja taustalla näemme Notre Damen jämät. Minkä takia opiskelut enemmän kieliä koulussa, kun on siihen mahdollisuus? Karutodellisuus on vaan se, että Ranskassa tulee todennäköisesti saamaan merkittävästi parempaa palvelua, jos opettelet ne ranskalaiset perusfraasit sen sijaan, että yrität pärjätä pelkästään englannin kielen taidolla. Ja kohdataan faktat. Tällä planeetalla on 280–300 miljoonaa ihmistä, jotka puhuu tätä kieltä. Eli voit käyttää sitä monessa muussakin maassa kuin ainoastaan täällä Ranskassa. Jotenka opetellaan ne perusalkeet ennen tänne tuloa.
Ja kuten näkyy, täälläkin kaupungissa kotutaide paistaa monissa eri muodoissaan. Tuokin graffit käytössä varmaan heittämässä tuonne harrastamalla hieman täällä keksittyä suuria. Ja oikealla puolellamme kuuluisa bändi on. Muuten meinaa erittäin hyvän näköiset maisemat. Hyvä perse! Taustalla jälleen yksi Pariisin maailmankuuluja nähtävyyksiä, Riemukaari, mutta me uskomme, että muut ihmiset ovat nähneet, että se on meidänkin puolesta, jotta me jatkamme matkaa. Ja tässä näemme taas palan kiveä. Täällä alkaa tulee vähän jopa lämmin täällä palmujen katveessa. Tuntuu, että oltaisiin tultu merkittävästi enemmän etelässä kuin mitä todellisuudessa ollaan. Saatana, kun tää on kuivaa tää Pariisin ilma. Vettä! Täällä myydään jotain katuvettä. En tiedä, onko semmonen, mikä inspaa ainakaan itteen. Tiedä mitä kontaminaatteja tossa on. Onko se vettä? Jumalauta käyty hakee tosta viereisestä joesta. Kolibakteeriarvo kohillaan. Ehkä me jatketaan matkaa. Yhti kaivui just vettä jumalauta maan alta. Siellä oli vesijemmat. Jumalauta. Täältäkö ne vedet saadaan? Mä luulin, että se tulee Raanasta. Kyllä tää on aikamoista. Tiedä millä sekin oli terästetty. Kyllä siinä on yksi niitä paikkoja, missä olisi tehnyt mieli tosiaan käydä täällä. Pariisin katakombit, mutta huolimatta siitä, että vaikka yritettiin netistä katsoa vähän taustatutkimusta ja katsoa aikataulua ja tätä rataa, niin me ei tietenkään huomattu varata niitä lippuja tonne etukäteen, mikä olisi se juttu, mikä olisi tarvinnut tehdä. Jotenka kun tuutte tänne, varakkaan ne liput hyvissä ajoin netissä, ei ruveta säätään paikan päällä, koska se ei mene miksikään muuksi kuin pelkäksi odotteluksi. Tänne suuntaan. Tämä on sitten se toinen puoli Pariisista, se ei niin idyllinen puoli, se puoli mistä yleensä vähän vähemmän puhutaan. On kodittomia, on avointa huumeiden käyttöä kadulla, on ongelmia jätteen käsittelyssä ja on prostituutioa ja kaikkea tämmöistä. Ja yleensä tää on ikävä kyllä yksi niitä asioita, mikä yleensä hautautuu sitten sen kaiken idyllisyyden taakse, mutta no, tää on sitä ison kaupungin elämää, ne on ne ongelmat mitä niissä on ja tämmöstä se on. Ja kaikki tämä on sitä oikeata Pariisia. Tämä on epätoivoa. Ja tässä sitten on se kerma ja kulissit. Ja tämä on sitten se toinen puoli siitä Pariisista. On komeita passaita, on korkeita taloja ja temppeleitä, palatseja, kaikkia löytyy. Ja tää, kuten moni muukin suurkaupunki, on vastakohtien paikka. Ja tässä se on pisteenä iin päälle meidän Pariisin reissulle. Eiffel-torni koko komeudessaan. Monumentaalinen läjä terästä. Elikkä onkin jo korkea aika, että menimme tsekkaamaan sitä vähän lähempää. No niin Erik, ootko valmis? Ollaan ryhtymässä semmoiseen haasteeseen, että kävelään rappuset sinne toiselle tasanteelle asti ja sitten vedetään loppumatka hissillä, kun ei ole mitään muita vaihtoehtoja. Mitkä on tunnelmat? Ihan jees. Täällä on aika kuuma, että saa nähdä miten tuo pärjää. Lämpöhalvaus luvassa. Nähdään huipulla. No niin Erik, sitten vaan kiipeilemään. Let's do it. Saatana mihin sitä ollaan taas pyörit.
Miltä Vili tuntuu? Ei tää nyt vielä tunnu yhtään mistään. Eihän me olla kävelletty hyvä kuin 2 kerrosta ratkaisi. Mennyt 2 kertaa kaatuukin jo. Saatana, paljonko tässä on vielä tätä matkaa? Erkka on vähän huono aika kysyä, mutta eikä sulla ole korkean paikan kammoa. Tää on kyllä hyvä reisitreeniä kyllä. Hissipoikaa! Aina sitä hissipoikaa saa odottaa täällä. Puoliväli saavutettu. Eikä varmaan kameralla kuulu yhtään mitään. Ehkä lievä viima täällä. No niin, eli huipulle päästiin. Mikko fiilikset. Ihanat jonot, eikö siellä? Oli ehkä lievästi nautittavaa se rappukävely tähän verrattuna. Loppu häämöttää ja ollaan melkein perillä. Päästiin jumalauta yhdestä jonosta toiseen. Vai mennäänkö me sinne? Joo, noniin, kävi hyvin. Tähän. Me ei mennyt mahdoton. Me ollaan kumminkin täällä joka tapauksessa kun sillit purkissa. Näin on. Aika tiivistä menoa. Nyt se on meno. Alkaa kun jalat muuttuu hyytelöksi. Oh my god. Oh my god. Ajan päätepysäkki. Ja tässä se nyt oli. En usko, että oltais voitu tämän parempaa päätettä tehdä meidän Pariisin reissulle. Ja on aika siirtyä seuraavaan maahan. Nyt maistuu Pariisin viime mainingit. Viimeiset mainingit. Ihan jees. Ennen kuin lähdetään huomenna. Ihan jees oli. Paljon oli nähtävää, paljon oli vielä ehkä nähty katsomattakin, mutta... Et lähtenyt illalla niitten prostituoitujen mukaan, vaikka ne yritti houkutella sinne kujalle. Ois ollut jotain kotiin vietävää. Sukupuolitauti. Vähän enemmän. Yritettäis nyt siis saatana nukkua, kun täällä koko ajan joku hälytin raikaa tuo pihalla ja baarista kuuluu musiikki. Onko joku palohälytin mikä tuolla soi? Ei. Tämmössä hotellissa tänään. Ensimmäistä kertaa elämässäni tunsin olevani hukassa, erityisesti sisimpäni kanssa. Olin vieraassa maassa, jonka kieltä en ymmärtänyt. En löytänyt etsimääni. Nämä kadut saivat minut tuntemaan itseni ulkopuoliseksi, ja se oli silloin, kun tiesin, että minulla oli vaihdettava maisema. Maailman korkeimmat keinot. Ei muuta kuin kokeilee. Jumalauta, meinas äsken mummo ajaa päältä jalkakäytävällä.